Sanoitko sä, että se ei aina ole se kyhny? Että se voi niinku muuttua ajan kuluessa? Joo, usein tosi harvoin se itse asiassa on se lopullinen suunta. Toinen kirjan aihe jo tämän keskustelun aikana. Olin kerran puhunut integraatioista yhden yrityksen kanssa ja niillä oli haasteita integraatioissa. Yllättäen meillä oli tämmöinen workshoppi aiheesta, että mitäs me oikein voidaan näille integraatioille nyt tehdä, kun tuntuu vähän siltä, että ne ei valmistu siinä tahdissa, että liiketoiminnalliset tavoitteet täyttyisi. Siinä kun keskusteltiin, niin mä ehdotin semmoistakin, että hei, että nämä integraatiot tuntuu olevan jotenkin semmoinen, että ne on vähän niin kuin infrastruktuuri, että ne on niin kuin palatietä, että integraatiosta ei välitetä. Mä ehdotin jopa, että ruvetaan kutsua niitä data flowksi. Että data on uusi multa, data on uusi kulta ja data on uusi öljy ja data on uusi kaikki. Niin jos se olisi niin kuin data flow, eikä integraatio. Ja jotenkin tämän kanssa on paininut ehkä viimeiset vuodet. Ja nyt kun maailma on muuttunut sen takia, että jos katsoo vaikka ensi vuoden firmojen kulutusta nyt niin kuin Gartner ja muiden tutkimusten mukaan, niin AI ja dataanhan investoidaan tosi paljon ensi vuonna vielä enemmän kuin tänä vuonna, ainakin niin kuin mitä CEO sanoo. Ja sitten nämä integraatiot on kuitenkin se väylä, joka sen tiedon kuljettaa niille tekoälyratkaisuille, jotka tulevaisuudessa rakentaa firman kaiken strategisen kyvykkyyden, mitä nyt sitten onkaan, mikä onkaan se story, missä onkin. Mä tykkään tuosta vertauksesta tavallaan tuosta, että AI on niinku tosi kova juttu, mutta niinku, ei sulla ole kauheasti mitään tekoälyä, jos ei sulla ole sitä datakondeksessa. No sekin on hyvä, sitten sun pitäisi saada ne yhteen, sä tarvitset jonkun liiman sinne väliin. Sä tarvitset ne integraatiot tai se data flow, niin kuin sä sanoit, mun mielestä se oli hyvä uusi termi. Rebrändäys. Niin, mutta ei ole tosi tyypillinen tilanne mun mielestä. Puhutaan data-driven organization, miten pystytään rakentamaan tämmöisiä kyvykkyyksiä. Ja sitten pohditaan niitä teitä siinä, mutta se ei korjaa sitä faktaa, että siellä tasolla, mikä rakentaa näitä ratkaisuja, niin ollaan just tässä haasteessa. Että halutaan nopeita ratkaisuja, taistellaan tämmöisten pullonkaulojen kanssa. Ei olla siellä data-driven organizationissa vielä, ei lähellekään. Haetaan vasta konseptia ja pyritään rakentamaan sitä, mutta ratkaisumielessä ollaan aika kaukana. Eli tämä on hyvin tyypillinen haaste meillä. Meillä on tietenkin Microsoftina tiukka aikataulu, odotus siitä, että kun me päätetään asiakkaan kanssa ratkaisu, niin me halutaan nähdä ne tulokset. Tekoälykyvykkyys jotenkin tuntuu musta aika isolta jutulta tällä hetkellä. Ja sit firmat ei oikein tiedä, miten ne rakentaa nyt siihen tekoälyn päälle tai muuta. Ja nyt integraatiot musta integroituu tähän tarinaan tosi isosti. Niin luuletteko te, että tällä hetkellä me jo ymmärretään niissä porukoissa, jotka budjetteja asettaa, että hei, että jos me laitetaan eukki johonkin tekoälykyvykkyyteen, niin me tarvitaan jo 3 eukkiä heittona. Me tarvitaan jo 3 eukkiä siihen platformiin tai plättään, missä nyt sitten on integraatiot ja prosessit ja ne ihmisten kyvykkyydet ja kaikki niinku tällaiset asiat. Onko tämä niinku auki tämä solmu jotenkin? Mitä te niinku ajattelette, missä mennään tämän kanssa? Mun mielestä ei. Kun tälle empiirisen kokemuksen perusteella, mitä sillä saadaan aikaiseksi, on se, että sit työnnetään se raha siihen, jotta me voidaan todeta, että no eihän tämä meidän datahan ihan mitä sattuu. Ja eihän meillä ole täällä dataa. No sitten me ruvetaan data. Ja sitten lähdetään fiksailemaan sinne niin pinpointed dataa niin joltain osa-alueelta, sitten se vuotaa jostain toiselta nurkalta ja sitten ehkä seuraavaksi hiffata, no eihän me ole tätä dataa, niin ei se mene tonne eikä se mene tänne ja sitten ruvetaan miettimään niitä integraatioita. Ja siinä ehkä vähän niin kuin puuttuu se kokonaiskuva jollain tapaa. Mä kyllä komppaan tätä ja jotenkin nyt ollaan oltu 1,5 vuotta niin kuin tämän generatiivisen AI kanssa matkalla ja se on herättänyt uuden tämmöisen innostuksen hyödyntää dataa. On. Ja nyt sitten on lähdetty ratkoon, mun asiakkaat on suurasiakkaita, hyvin monesti reguloituja, on erilaisia vaatimuksia. No ensin katsottiin just, että tämmöinen raha ja otetaanpa toi Gen AI, ratkaistaanpa tämmöisiä use caseja ja nopeasti löydettiin mahtavia use caseja. Mutta sitten se pysähtyi, alkoi tämä compliance review ja mitä legal on mieltä, miten tätä voi käyttää, tutkitaan, revitään auki koko teknologia. Sitten okei, no tämä voidaan hyväksyä. Sitten mennään ehkä datan laatuun ja ehkä turvallisuuteen. Miten me turvataan ja taas menee. Nämä on tämmöisiä, että koko ajan niin kuin avataan yksi ovi ja nähdään, että että ei tämä ollutkaan valmis. Ja mennään. Ja koska ne integraatiot tulee sieltä, että meillähän vaikka niin kuin Microsoft Fabricissa niin puhutaan paljon nyt, että miten data tuua ja tälleen, mutta missä realismi on? Koska oikeasti se ovi aukeaa, että aletaan miettiä sitä oikeaa dataa, mikä tarvitaan, mikä integroidaan ja päästään eteenpäin. Siinä on monta ovea. Ja me ollaan nyt ehkä pari saatu auki. Jotenkin mä ajattelin, että jos on niin kuin
todella iso yritys ja sanotaan, että se työllistää 10 000 ihmistä tai liikevaihto on miljardi tai satoja miljoonia tai jotain muuta vastaavaa, niin mä niin kuin toivoisin, että ne polut olisi syntynyt tavallaan, että ei tarvitsisi lähteä taaplaan niitä polkuja niin kuin itse. Mutta onhan tossakin mun mielestä se kulma kuitenkin, että tavallaan, että niin kuin, jos sä katsot niin jotain tuommoista järjestelmäarkkitehtuuria joku ison lafkan näkökulmasta, niin sehän niin kuin perustuu just tuohon niin kuin regulaation ajamaan. On se niin kuin sit jotain FINA-regulaatio tai jotain liiketoiminta-alaan liittyvää regulaatio, niin sulla on, niin kuin, se on lähtökohtaisesti, sulla on joku tietty setti dataa, minkä sä näet arvokkaaksi, koska se tulee niin kuin regulaatio ajamana. Ja sitten sä lähdet sitä integroimaan ja ynnäilemään ja raportoimaan ja tekee sitä sun tätä. Mutta sitten tavallaan ehkä niin kuin, siitä puuttuu kaikki se muu data, niin kuin mitä sulla olisi niin kuin ehkä mahdollista sieltä hyödyntää sieltä ympäriltä ja oppia jotain uutta. Kyllä. Ja sitten jos ajatellaan sitä, että joku ihminen on miettinyt sen ratkaisun, joku on miettinyt hyödyn, miksi se ratkaisu on alun perin tehty, niin on vaikea nähdä se lisähyöty, koska sä oot niin tiukas fakkiintunut siihen ajatukseen, että tämä ratkaisu on tätä varten, tämä hyödyttää meidän liiketoimintayksikköä, meidän bisnestarvetta, mutta sitten ei ehkä osata ajatella sitä, että miten tämä avaisi ehkä muille. Tyypillisesti meillä on esimerkiksi hankintaketjusta loppuasiakkaaseen asti olevia tarpeita, mutta niitä ei kukaan ajattele sillä tavalla. Me voidaan piirtää iso kuva, data-driven organization, näin me rikotaan nämä kaikki siilot, joita lähdetään tekemään, mutta edelleen siellä siilossa on ihminen, joka sammuttelee tulipaloja, ratkaisee niitä omia ongelmiaan ja sille tulee joku heittämään, että hei, lähde kävelemään tämmöistä polkua tänne. Me tullaan sitten asfaltoimaan se. Eikä ihmisiltä voi odottaa, että jos se tekee 7,5 tuntia duunia ja silloin kalenteri täynnä, niin eihän me nyt voida odottaa, että hei, teepä toinen 7,5 tuntia tuohon toiseen juttuun, mutta mä kuulen, että me vähän niin kuin allekirjoittaisiin kaikki tämä homma, että nämä integraatiot on aika niin kuin tärkeitä juttuja, jos miettii tätä polkua tulevaisuuteen, mutta sitten myöskin, että ne on aika hankalassa paikassa ja ehkä niihin ei kiinnitä niin paljon huomioon kuin soisi ja se iso kuva saattaa puuttua. Onko tämä vaan sellainen ongelma, että no kyllä tämä niinku ajan kautta sitten fiksaantuu vai niinku voidaanko me tehdä tälle jotain? Ehkä siinä on se haaste, että kun se integraatio itsessänsä ei ole niinku, ei tuota jotain mitattavaa lisäarvoa, vaan se mahdollistaa muiden niinku järjestelmien tuottaman lisäarvoa, niin se jää vähän helposti sinne niinku toissijaiseksi. Valmis tuote voi olla nopeampi ja helpompi ratkaisu. Mä kyllä ehkä allekirjoitan tavallaan, että jos miettii jotain niin kuin oikeastaan mitä tahansa applikaatioon, niin se on hirveän helppo ostaa vaikka SaaS-palvelun joku valmis ja nopeasti käyttöön otettava ratkaisu. Se, että silloinhan sä niin kuin ostat ratkaisun, joka noudattaa jonkun muun prosessia, eikä välttämättä sitä, mikä on sun niin kuin liiketoiminnalle järkevää tai optimaalista. Se, että onko se niin kuin hyvä ja tuottava ehkä, on eri asia. Onko se valmis tuote sit valittu mistä kriteereistä? Et jos se valitaan nykyisen osaamisprofiilin tai käytettyjen tuotteiden kautta, lähdetään rakentamaan tutuilla tuotteilla esimerkkinä jotain integraatioa, joustaako se sitten näissä tulevaisuuden roadmapilla oleviin vaatimuksiin? Tavallaan se, että jos sä valitset niin kuin tämän hetken tiedon valossa nyt niin kuin sulle nopein ja helpon ratkaisun, niin toimiiko se sulle niin kuin 3-5 vuoteen aikajänteellä vaikka? Miten se käyttöä voidaan vaikka laajentaa sitten muiden sovellusten tai tarpeiden osalta, tuleeko meille pistemäinen ratkaisu, joka ratkaisee tietyn integraatio-ongelman vaikkapa, hyödytäänkö me sitten muualta vai onko se vaan rasite sitten myöhemmin, kun mennään eteenpäin ja toivotaan, että pystyttäisiin laajentamaan sen käyttöä. Ei pystytäkään ratkaista se sama ongelma jossain toisaalla. Kun me puhutaan integraatioratkaisuista, jos miettii 20 vuotta sitten, niin oli aika paljon point-to-point-integraatioita, eikö vaan? Ja nykyään mun mielestä aika paljon on hyväksytty tämmöinen, että on joku väylä, on joku jossain vaiheessa 10 vuotta sitten, 15 vuotta sitten service-bussit rupesi tulemaan tavallaan esille. Ja nyt on jonkunmoinen väylä, joka hoitaa sitten ne integraatiot, sen tiedon liikkeen. Ja sen pitäisi olla aika plug and play, että aika helppo hakea niin kuin mistä vaan sitä dataa. Ja totta kai nämä valmisratkaisutkin tarjoaa sen, niin kuin, se on niiden varmaan se aika iso etu, että ne tarjoaa helposti semmoisen joku standardimaisen plug and play, että hakekaa tätä dataa, mitä meidän tässä valmiissa ratkaisussa liikkuu. Että siinä on niin kuin selkeitä plussapuolia. Onko jotain ajatusta siitä, että missä kohtaa tämmöinen valmis ratkaisu, niin kuin, mitkä vaatimukset pitäisi olla niin kuin olemassa, että se tuntuisi turvalliselta valinnalta se valmis tuotepaketti ja missä kohtaa sitten niin kuin ei lähtisi, että niin kuin, löytyykö jotain semmoisia? Omasta näkökulmasta mä ehkä lähtisin tuommoisella valmisratkaisulla silloin liikkeelle, kun mä haluan päästä nopeasti markkinaan jollain uudella. Ja silloin kun mä olisin niin asiakas kolkuttaa ovella jo. Niin, asiakas tavallaan kolkuttaa ovella ja mulla on niin tarve saada niin tavaraa kehitysputkesta pihalle. Ja saattaisin hyvin lähteä niin tehdä tietoisen valinnan,
Et valitsen käyttää jotain valmistuotetta, ymmärtää, että menetän samalla just ehkä sen mahdollisuuden siihen laajennettavuuteen myöhemmin. Saattaisin jopa tehdä sen niin kuin sillä hinnalla, että saattaisin hyväksyä sen, että oikein mulla on nyt jotain legacy-järjestelmiä, jotka sitten välttämättä niin kuin ei sit kuitenkaan niin kauhean helposti siihen valmistuotteeseen integroidu. Niin, että sä katsoisit siis liiketoiminnallista mahdollista niin kuin payoffia ja hyötyä lyhyellä välillä. Nyt sitten, mikä mua kiinnostaa tässä niin kuin jatkokysymyksenä, on se, että okei, että mä näen sen, että teillä on, että olisi vaikka mahis saada joku liiketoiminnallinen juttu 3 kuukauden päästä. Niin sitten on sillä, että okei, lähdenkö riskeeraan, että teen jotain mittavampaa vai ostanko joku jutun. 3 kuukautta on aika lyhyt pätkä, mutta sitten jos se on niin kuin 9 kuukauden päässä, onko sulla päässä jotain semmoista, jos miettii niin kuin integraatiokenttää, että jotain niin kuin aikaframia? Tavallaan, mikä musta se aika on niin kuin, aika ei ole määrittävä tekijä, vaan ehkä enemmän se, että se investointi siinä. Jos puhutaan niin kuin tämmöisestä niin kuin hyllytuotteesta, mikä ainakin mulle tulee se ymmärrys, jos puhutaan niin kuin nopeasta ja helposta, niin se on niin kuin silleen, että mä otan jotain hyllystä ja rupean ajaa sitä, eikä sille, että mä rupean sitä kauheasti kustomoimaan tai konfiguroimaan tai mitä säätää. Niin siihen mun mielestä liittyy myös niin kuin todella matala kustannus silloin. Mutta sitten jos pitäisi miettiä sitä, että aikajänteellisesti, niin vaikea sanoa, riippuu varmaan tapauksesta. Jos mulla on niin kuin vaikka 5 vuoden roadmap ja niin kuin tavoitetila, että missä mä haluan, että meidän niin kuin IT-järjestelmät on 5 vuoden päästä, niin aika hankala mun olisi valita jotain tuommoista niin kuin nopeata, helppoa hyllytuotetta, kaikki ne rajoituksineen ja luottaa siihen, että minä tai mun organisaatio oltaisiin niin älykkäitä, että me tiedettäisiin niin kuin ihan oikeasti, mitä me ollaan edes niin kuin 2 vuoden päästä tekemässä. Että kyllä mä haluaisin pitää auki se ja tavallaan mahdollisuudet tehdä sitten muitakin juttuja. Erityisesti kun liikutellaan dataa, niin mun mielestä niinku se datan niinku käsittelyyn liittyvät kyvykkyydet ainakin tuossa meidän bisneksessä tuntuu niinku kasvavan koko ajan. Ja meillä on tarve liikutella sitä dataa niinku paikasta toiseen tosi villistikin. Välillä tulee tosi nopeasti uusia vaateita. Niin en mä haluaisi luoda sellaista integraatioalustaa meille, missä mulla olisi kauheasti rajoitteet siinä, että miten mä voin integroitua jonnekin. Tai mitä mä voin integroida jonnekin. Joo. Räätälöidyn projektin mahdollisuus on nimenomaan tämä joustavuus ja laajennettavuus. Ja jos yritysstrategia tukee tätä ja lähdetään tekemään sitä niin, että poimitaan ne kriittiset use caseit, rakennetaan ne, niin samalla ostetaan itselle se laajennettavuus ja tuleville projekteille joustavuus. Eli seuraavat integraatiot tulee olemaan paljon yksinkertaisempi siinä, että alkaa templateja muodostumaan ja malleja, miten se tehdään. Ja nyt sitten kun mennään tilanteeseen, missä joku uusi tarve tulee, niin me tiedetään se prosessi. Me tiedetään lead-aika, se integraation tuottaminen kestää näin kauan, jos ei sitä ole. Meillä on palikat paikalle, platformi joustaa ja sitten se alkaa hyödyttämään. Ja jos me tehdään näitä pistemäisiä ratkaisuja ja muita, niin sitten me ollaan aina vähän niin kuin uuden edessä, millä me tämä ratkaistaan. Ja siinä on aina se vääntö, että lähdetään jonkun ekosysteemin sisäisten integraatioiden tai mallien kautta tekemään sitä ja rikotaan silloin se meidän oma enterprise-arkkitehtuuri tai joku muu siinä matkalla. Eli onhan ne isoja projekteja ja niin kuin huonosti tehtynä niin todella kalliita, koska se hyöty liiketoiminnalle on vaikea näyttää, koska meillä ei ole niitä use caseja eikä roadmapia, mitä me tullaan tällä tekemään. Siis vaikea olla mitenkään eri mieltä noiden pointtien kanssa, mutta toisaalta niin kuin, mä oon ehkä kuitenkin vähän eri mieltä. Mä oon eri mieltä siinä, että onko se välttämättä aina kallista ja raskasta. Että tavallaan, että mun mielestä noissa sun pointeissa niinku, se on, niinku, jos mä katson vaikka tuota mun työnantajayritystä niinku korporaatiotasona, niin olisi hirvittävä hanke lähteä niinku koko niinku integraatioalustaa niinku corporate-näkökulmasta uusimaan. Se olisi aivan käsittämätön hanke. Jos me katsotaan sitten taas niinku meidän oma liiketoiminta-aluetta, ollaan kuitenkin suht ketterä ja kevyt startup-yritys, lähdettiin liikkeelle tuossa reilu vuosi sitten aika pienellä määrällä mitään niinku sovelluksia. Ja on tehty räätälöityä alusta. Mä en koe sitä kalliiksi tai edes niinku kauhean hankalaksi. Et me ollaan pystytty niinku ketterästi kehittämään. Et ehkä se on vähän semmoinen lähtökohtakysymys myös. Et en mä niinku kokonaan niinku sellaisenaan ehkä osta sitä väitettä, että se on niinku kallista ja raskasta, mutta se riippuu siitä skoopista ja ympäristöstä, mistä lähdetään. Kyllä. Ja tässäkin, jos ajattelee niin, että te teette sitä itsellenne, teidän on helppo perustella se roadmap sille, tätä me tavoitellaan. Teillä on jonkinlainen johtotähti siinä, että lopputulos on tämmöinen, tätä me haetaan tästä. Tämä on meidän projekti. Mutta mä törmään tosi monesti siihen, että mä en keskustele omistajan kanssa, sen joka rakentaa sitä omaa toimivaa
yksikköään siellä. Mä keskustelen jonkun tahon kanssa, joka katsoo alaspäin, ja siellä on vaikka 20 tämmöistä porukkaa, jotka jokainen mielellään argumentoi näin, että mä oon valinnut just tästä syystä nämä minun kilkkeet, ja näillä mä tämän teen. Mutta sitten se on tosi vaikea sieltä ylhäältä katsoa, että ei me voida ylläpitää 20 erilaista mallia. Et meillä on tavoite kuitenkin tuoda tämmöistä niin kuin synergiaa näiden yksiköiden yli. Ja sitten se keskustelu monesti loppuukin. Sitten se jää siihen, että no perhana, ei tässä nyt voi mitään. Tuolla on hyvä systeemi, tuolla on vähän huonompi systeemi, katsellaan miten tämä menee. Mutta maailmahan ei pysähdy siihen, vaan se työ jatkuu siellä koko ajan siellä taustalla. Ikään kuin niitä organisaation tavoitteita ei pystytä millään tavalla tuomaan näkyviin, koska se on niin sirpaleista. Mutta sitten taas yksittäinen mulle ikään kuin asiakastiimin jäsenenä on hirveän hyvä aina löytää tämmöinen porukka, jotka miettii näin ja kokee näin, jota me yritetään sitten tietenkin käyttää tämmöisenä onnistumisena organisaation sisällä ja pyritään laajentamaan niitä käytäntöjä. Onko tuossa jotenkin tämä integraatiokenttä, että pitää siirtää dataa paikasta A paikkaan B? Tämähän on ihan törkeä vanha niin kuin tarve. Tämä on tarpeena ihan perustarpeita ollut niin kuin vuosikymmeniä olemassa, ja räätälöidyt ratkaisut on myös tosi vanha konsepti. Ja räätälöidyt ratkaisut 30 vuotta sitten on ollut ihan eri hintaisia kuin 20 vuotta sitten. On ollut ihan eri hintaisia kuin nyt tällä niin kuin pilven aikakaudella. Ensinnäkin mä ajattelin, että tässä on vähän semmoista stigmaa tietyllä tavalla, että hei, että jos lähtee järkevästi rakentaa pienen jutun ja todentaa sille jonkun business use case, niin ei se ole niin kallista. Mutta samaan aikaan on tietysti totta, että jos vertaa johonkin valmisratkaisuun, joka olisi itselle tosi sopiva, niin kyllähän siinä niin kuin enemmän aikaa menee niin kuin ländätä se oman organisaation tai muuta. Mulle tulee väkisinkin mieleen tästä se niin kuin, että mikä on se niin kuin tunne kalleudesta, että miksi se tuntuu kalliilta tai miksi joku asia on kallista tai miksi siihen menee niin jumalattomasti aikaa. Et liittyykö se sitten kuitenkin myös niinku osin siihen, että mikä se niinku organisaation niinku se datan maturiteetti ja laatu niinku ylipäänsä on, koska datahan sä pyrit siirtämään pisteestä toiseen. On se nyt sitten joku on-prem pannu tai on se sitten joku tenantti jossain ilves, mutta eihän sen pitäisi olla. Siis voisi väittää, että eihän se pitäisi olla hankala, jos kaikki tietää, että toi data tossa noin on luotettava, että mä siirrän tänne. Niin. Eihän pitäisi olla niinku integraation näkökulmasta, joka tehtävä on, niinku, on puhdas tekninen operaatio, se pitäisi olla hirveän ketterä ja helppoa, niinku riippumatta niinku siitä, minkälaisen niinku ratkaisun sä haluat rakentaa. Yritätkö tässä positioida sitä mahdollisuutta, että jos ei ole data hallussa, niin se tekee integraatioprojekteista. Et integraatioprojektit itse asiassa on aika paljon sitä, että selvitellään niitä datan ongelmia. No, siis juuri tätä. Joo. Mun mielestä, jos sulla niin kertoo integraatiotiimille, että haet toi attribuutti tuolta ja vie se tuonne, yes. Niin ei siinä jätkillä yleensä kauhean kauan mene. Ei. Mutta jos sä meet silleen, me tarvittaisiin tänne jotain sellaista jostain tuolta toi, jos on se speksi, niin kyllä siinä menee aika kauan aikaa, että selvitellään ja ihmetellään, että mitä me ollaan hakemassa, mistä me ollaan hakemassa, onko se luotettavaa. Ja missä kohtaa tämä integraatiokeskustelu käynnistyy, on aika myöhään. Eli on vaikka mahtava use case generatiiviselle AIlle. Halutaan heti. Keksitty vaikka nyt loppuasiakkaalle jonkinmoinen härrävärkki, joka nostaa selkeästi yrityksen asemaa. Olisiko se vaikka chatti? No, tai sitten jotain muuta. Mutta esimerkkinä sähkön hintaan liittyvä. Me kaikki varmaan eletään tietynlaisessa puristuksessa sähköhinnan kanssa. Niin siinä varmasti löytyisi asioita. Mutta nyt kun puhutaan koko tuotantoketjusta, tuulivoimalasta, vesivoimalasta, mitä ikinä siinä välissä tapahtuukaan, että se on mun töpselissä. Ja sitten joku sanoo, että hei, täällä me saadaan asiakkaat. Niin kuinka kauan kestää, että ne kaikki siilot näiden eri yksiköiden välillä, kaikki ne datat löytyy. Me ollaan jo generatiivisesta AIsta seuraavassa teknologiassa, kun se on valmis. Ja tämä on varmasti niin kuin iso haaste siinä, että sitten tulee just se, että asiakas kolkuttaa ovella, tai ainakin ajatus asiakkaasta kolkuttaa ovella, ja on kiire tehdä valintoja, että saadaan mahdollisimman nopeasti se ratkaisu siihen pisteeseen, että päästään eteenpäin. Ja silloin ei yleensä puhuta, että mitä me tehdään meidän integraatioalustalle, vaan se on, että nyt ja nopeasti. Onpa tämä, millainen yllätys tämä onkaan nyt mulle, kun rupeaa valkeilemaan, että ehkä nämä ongelmat saattaakin olla organisatorisia, eikä teknisiä. Millainen niin kuin löydös me ollaan tekemään? Onkohan kukaan ikinä miettinyt tätä? Me täytyy julkaista jotenkin. Kamerat seis, Sakke kirjoittaa kirjan. Nyt on kiire. Jos olisikin ensimmäinen markkinoilla tämän kanssa, mind blown.
mun perspektiivistä voi katsoa. Et mä oon vähän päälle 20 vuotta rakentanut softaa, aloittanut C-Sharpia Silanoilla 2001 ja aina tehnyt customia. Ja jotenkin musta tuntuu, että oma kaari on sellainen, että kun on tullut kokemusta, nähnyt erilaisia tilanteita, niin nähnyt niitä tilanteita, missä se custom-ratkaisu, se räätälöity ratkaisu ei ole ollut oikea valinta. Joskus sitten, kun se on ollut, mä en tiedä miten mä sitä kuvaisin, mä en halua sanoa, että se on bisneskriittinen tai että se on jotenkin semmoinen, että tämä on nyt tärkeä. Mä haluan sanoa, että kun se ympäristö on sellainen, että se on vähän uutta organisaatiolle tai se on tarpeeksi sellaista merkityksellistä, että sitä voidaan muokata tai halutaan siihen oma brändi vahvasti tai se oma prosessi on niin kuin erityislaatuinen siinä alalla, niin silloin räätälöity ratkaisu tuntuu mulle semmoiselta, että nyt täytyy ainakin kartoittaa tämä niin kuin räätälöity ratkaisun juttu. Ja nyt on tämmöinen väittämä, että tuoteratkaisuiden elinkaarikustannukset karkaavat käsistä. Niin siis siinä on nimenomaan ajatus, että okei, että elinkaarikustannus nyt niin kuin tähän tarkoitukseen on liian kallis, eikö vaan? Vaikea sanoa. Nythän on tiettyjä tuoteratkaisuja viimeisen parin vuoden sisään, jotka on nostanut hintaa. Oliko se VM Varenhan Broadcomi osti ja tällaisia. Ja nyt sitten joiltain on kuullut, että on niin kuin lisenssikustannukset noussut joissain tapauksissa. En pysty puhumaan universaalisti tai kaikkien asiakkaiden kohdalla tai mitään tällaista. Ja VM Varen nyt on tietyn tyyppinen tuoteratkaisu, vaikka sieltä ehkä niin kuin abstraktiotason niin kuin teknisestä alapäästä. Mun on vaikea ottaa kantaa näin niin kuin yleisesti, että toi pitäisi paikkaansa. Mä en siis ole väittämän kanssa ehkä samaa mieltä, mutta jos mä asetan räätälöidyt ratkaisut siihen vastapäätä, niin aika selkeää on, että räätälöidyt ratkaisut sitä kapeksia on jonkun verran. Siinä on alkupäästä kustannusta ja sitten jos rakennetaan pilven päälle, niin kuin Zure nyt rakentelee Azuren päälle, niistähän ne kustannukset menee niihin teknisiin resursseihin. Eli kustannukset ei ole per henkilö, ei ole per seat, ei ole niin kuin datan perusteella, ei nouse, transaktioiden perusteella ne kustannukset sinne ei nouse niin paljon, jolloin se TCO voi jäädä aika maltilliseksi. Onko silloin niin, että vastaava tuoteratkaisu jotenkin karkaisi käsistä, niin ei niin kuin välttämättä. Kyllä se tarvitsee jotenkin sen business use casein kautta mennä, että kumpi siinä on oikea ratkaisu. En mä oikein saa tästä nyt päätä enkä häntää. Oletteko te niin jotenkin pelastaa tämän mun monologin tässä? Mä en ehkä pysty pelastamaan tätä. Kiitti mutta Roope. Olisit nyt sanonut ja sit pystyt. Niin, mutta tämmöisen asian kanssa mä oon paininut omissa asiakkuuksissa. Niillä featureilla, mitä on tavoiteltu alun perin, niin niitä pohditaan. Se voi olla vanha, se voi olla 15 vuotta vanha ratkaisu, joka on ollut hyvinkin tärkeä 15 vuotta sitten. Se on ratkaisu tietyn asian. Mutta nyt sitä ei ehkä pidetä enää ihan niin tärkeänä, vaan sitä pidetään leipänä ja voina. Se kuuluu asiaan. Ja sitten monesti lähdetään katsoa, että pystytäänkö me ratkomaan tämä aikoinaan custom-ratkaisuna tehty feature, löytyykö se jostain muualta, pystytäänkö me tekemään tämä helposti vaikkapa sitten jollain low-code-työkalulla. Pidetään yllä sitä portfolioa ja pyritään siinä saada semmoinen käsitys, että mistä featureista voidaan hankkiutua eroon, koska niiden elinkaarikustannukset alkaa olla aika korkeita, ne alkaa olla aika legacyä, meillä ei ehkä ole osaamista. Niitä ei pysty päivittämään. Niin. Siinä alkaa tulla erilaisia esteitä sit ja haasteita, jotka nostaa sitä hintaa. Pitää ihmisiä talossa, jotka haluaisi opetella jotain uutta, mutta kun meillä on tämä. Tavallaan, että sä voit miettiä tuommoisen niinku tuoteratkaisun, se on ihan sama, että onko se jonkun niinku hyllytuote tai onko se niinku täysin customi, sulla on about sama kustannusrakenne. Siinä eikö ole? Sulla on niinku todennäköisesti joku lisenssikustannus siellä, sitten sulla on joku kapasiteettikustannus, sitten sulla on joku platform-kustannus, on se nyt sitten niinku sun tai vendorin tai jonkun muun, joku SaaS-fee. Sitten sulla on siellä ne resurssikustannukset. No, sulla on niinku about ne samat elementit siellä. Ja mun mielestä se ainoa niinku haaste, minkä voisi niinku perustella sitä, että niinku elinkaarikustannukset nousee kestämättömiksi, niin just liittyy noihin niinku resurssikustannuksiin ja mistä tulee tähän legacy-kysymykseen. Että kyllä varmaan niinku pankkimaailmassa tuntuu siltä, että mainframe on vähän hintavahko, kun ei sitä enää kukaan osaa. Että sehän on niinku, se kysymys ehkä just niinku osin tuossa portfoliohallinnassa niinku kokonaiskuvassa, miltä se kustannuspotti näyttää. Mutta sitten toisaalta myös ehkä enemmän siitä, että minkälaisia teknologioita sulla nyt ylipäänsä on siellä stackissa. Onko sulla omia resursseja tai onko sulla semmoisia partnereita, joiden resursseja sä pystyt hoitamaan ja mihin hintaan. Et se voi olla, vaikka jos sä ostat jonkun valmiin hyllyratkaisun, meet deployaa sen sun omaa pilveä
ja sit oot itse vastuullinen sen ylläpidosta, ja sit se alkaa sinne pikkuhiljaa happaneen, niinku, ja sit sä oot sillä, että no kukahan tätä nyt mulle sit ylläpitäisi, tai mistä mä löytäisin sen hepun tekee sitä, niin kyllähän sä aina löydät jostain jonkun 500 € tunti niinku vähän koodailee ja muuttelee sitä. Mutta tulee se aika kalliiksi tulee. Kyllähän tosi monessa firmassa strategia on, että hei, että ostetaan, jos voidaan ostaa tuote, ja sitten rakennetaan vasta, kun se on vaikka strategisesti merkityksellistä, tai sitten ei löydetä niinku semmoista, joka täyttää speksit. No sitä hankala on se, että mitkä on speksit ja muuta sellaista, mutta musta se vastakkainasettelu on kuitenkin ehkä vähän vähentynyt. Ja on mun mielestä niinku makeitakin semmoisia, jos puhutaan puhtaasti tästä kentästä, makeita selkeytyksiä. Esimerkiksi aika harva nykyään ostaa ERPin, ja sitten kustomoisen ERPin sisällä ihan sairaana asioita. Et sehän oli tapana joskus 15 vuotta sitten. Ostettiin ERP ja kustomoitiin sinne kaikki sisään, ja sitten kun se happanee käsiin, niin pakko ostaa uusi ERP. Nykyään kun ostaa uusi ERP, niin se konfiguroidaan totta kai vimpan päälle, mutta sitten ne rakennetaan ympärille sitten ne pointtiratkaisut tai mitä onkaan funktionaalisuuksia, varastohallintaa tai jotain, mitä siinä ERPissä ei välttämättä ole. Millä ne sitten rakennetaan, niin onko se sitten low-codea vai pro-codea vai joku toinen ratkaisu tai mitä tahansa. Integraatiot tarvitaan kuitenkin. 15 vuotta sitten puhuit jonkun yksikön kanssa, vaikka SAP-tiimin kanssa. Ei siellä paljon puhuttu surroundingista. Ei puhuttu. Ei puhuttu. Nyt puhutaan. Niin se on nyt just se kehityskaari. Hieno tuommoinen englanninkielinen sivistyssana tuli. Surrounding. Onko siinä oikeasti eroa, onko se räätälöity ratkaisu vai joku tuommoinen hyllytuote niin kuin liiketoiminnan näkökulmasta, vaikka jos miettii integraatioita, että joutuuko räätälöidysratkaisussa itse tekemään kaiken. Mun mielestä se on aika bold statement. En mä siinä niin kuin näe niin kuin eroa, jos sitä miettii liiketoiminnan tai liiketoiminnan IT-näkökulmasta, että onko jommassa kummassa enemmän tai vähemmän työmäärää. Mun on se aika vaikea väittää kumpaakaan, että on tai ei. Koet sä tavallaan sun kokemuksesta, että sä et pysty sanoon, niin kuin historiaa katsoen, että kun sä oot nähnyt räätälöityjä integraatio, mä nyt sanon alustaratkaisuja, integraatio-alustaratkaisuja, ja sit sä oot nähnyt pakettipohjaisia, niin kuin pidemmälle vietyjä, tuotepohjaisia integraatio-alustaratkaisuja, niin koet sä jotenkin sun näkökulmasta, että... No mä ehkä itse asiassa tuolla johdatteluilla näkisin sen enemmän niin päin, että räätälöidyn ratkaisun, jos ajattelet, että mä vaikka teetän integraation jollain yrityksellä X, niin kyllä mä niin kuin sanoisin, että mulle on helpompaa valita räätälöity ratkaisu, koska sit mun ei tarvitse niin kuin miettiä niin tarkkaan, että tavallaan, että kun mulla ei ole pakettiratkaisu, niin mulla on niin kuin oikeastaan itse asiassa aika vapaat kädet speksata sinne mitä haluan. Et muussa tapauksessa me ruvetaan miettimään sit sitä, että no okei, että miten mä saan niin kuin, tavallaan tässä piirretyssä laatikossa saan sen asian tapahtumaan, minkä mä haluan. Jos se tarve on vähän sieltä laatikon ulkopuolelta, niin siinä kohtaa ne haasteet oikeasti alkaa, että miten me lähdetään kehittämään tätä valmista tuotetta siihen suuntaan, että vastaa meidän tulevaisuuden tarpeisiin vaikka. Neuvotellaan roadmapeista, jutellaan sen toimittajan kanssa ja me ollaan kuitenkin samalla viivalla kaikkien muiden kanssa. Edustetaan asiakkaita. Ja asiakkailla on tiettyjä tarpeita, priorisoidaan tarpeita. Onko se meidän tarve siellä ylhäällä vai alhaalla? Saadaanko me sitä ratkaisua sinne? Sen sijaan, jos mä ostan sen ratkaisun customina, niin mä määrittelen meidän seuraavalle 6 kuukauden roadmapille seuraavat tarpeet. Ja ne on sitten spesifisti mun tarpeita, ei globaalisti tämmöisiä yhden koon sukkahousuja. Mun mielestä tosi validi pointti. Ja tavallaan niin kuin, mitä enemmän, jos mä mietin niin kuin omasta näkökulmasta sitä, että on niin kuin paljon erinäköisiä rajoitteita, mitkä vaikuttaa siihen, että minkälaisia asioita mä voin laittaa sinne roadmapille, niin en mä ehkä tarvitse sinne yhtä lisää sen valitun niin kuin toteutustavan tai teknologian kautta. Ja melkein sanoisin jopa, että tuota dialogia käydään niin kuin liian vähän. Jotenkin harvoin mun mielestä henkilöt, jotka päättää teknologia-asioista, niin kuin siitä puhutaan mun mielestä ihan hyvä määrä, että hei, että me nyt valitaan vaikka tämä pilvialusta, koska tässä pilvialustassa on tarpeeksi kyvykkyyksiä. No kaikissa pilvialustoissa on nykyään tarpeeksi kyvykkyyksiä, ja se ei enää rajoita niin kuin oikeastaan mitään. No sitten puhutaan siitä, että hei, me valitaan joku ratkaisu X, Y, Z, koska täällä on tarpeeksi kyvykkyyksiä, mutta siitä ei mun mielestä puhuta siitä toisesta kolikon kääntöpuolesta, mikä on se, että mitä tämä eksplisiittisesti tämä valinta vie meiltä pois tavallaansa. Että nyt me halutaan nämä jutut, me voidaan tehdä ne näillä, tällä ratkaisulla tai tällä ratkaisulla tai tällä ratkaisulla, mutta siitä, että okei, jos valitaan tämä, niin miten se ottaa meiltä pois 5 vuoden sisään? Jos valitaan tämä, niin miten se ottaa pois? Mun mielestä niin kuin ei perustella ehkä päätöksiä tolleen, niin kuin, että mitä
ei pystytä sitten tekemään. Mutta tämä taas voi olla mun kuplaa, että mä en vaan niin kuin näe sitä. Musta me puhutaan paljon kyvykkyyksistä ja tämä kyvykkyys pitää tehdä, mutta sitten 5 vuoden päästä on eri tarpeet tavallaansa. Niin musta olisi ihan makeeta, että valitaan mitä tahansa, mutta eksplisiittisesti jotenkin käyty läpi tämä keskustelu, että hei, jos tämmöinen tarve nousee, niin tohon ei sitten tavallaan pystytä. Tietysti vaatisi lisää speksausta taas ja kellä on aikaa siihen kaikkeen ja perinteiset ongelmat. Mutta mä uskon, että tämä ongelma on muuttumassa. Eli ihmiset, jotka aiemmin työskentelisivät jonkun spesifin ongelman, spesifin teknologian parissa, niin on mukana nyt näissä keskusteluissa, että mikä on meidän laajempi tavoite vaikka sun työkalussa olevan datan kanssa, jolloin osataan miettiä sitä laatikon ulkopuolista maailmaa ainakin vähän. Jos aikaisemmin mietittiin omaa ongelmaa, omilla työkaluilla ratkottiin sitä, niin nyt pidetään vähän mielessä se, että hei, meillä on tämä laajempi strategia tämänkin datan integroimiseksi muualle. Mitä sä tarkoitat käytännössä? Miten sä niin näet, että tarkoittaako, siis sanot sä, että yrityksissä sun näkemyksen mukaan tapahtuu enemmän semmoista vähän laajempi extended porukka kelaan jotain roadmappia? Sanot sä, että sitä tapahtuu enemmän kuin ennen? Ja ehkä se, että vaikka IT toimii lähempänä bisnestä. Joo. Keskustelu on vähän laajempaa ja ymmärretään ne tarpeet laajemmin. Jos ajatellaan, että aikaisemmin tuotiin ehkä ratkaisu ja ohjattiin ihmiset käyttämään sitä, että meillä on nyt ratkaisu, että onko teillä ongelma, joka tämä ratkaisee. Niin nyt mennään sitten toisinpäin. Eli lähdetään katsomaan, että minkälaisia ongelmia me halutaan ratkaista, mitkä ne kyvykkyydet meidän nykyisessä työkalupakissa on, meidän datassa, onko meillä tämä data jo, ei meidän kannata uudestaan sitä kerätä. Mutta aikaisemmin saattoi hyvin olla niin, että ei edes ajateltu, mitä muualla on. Me oltiin spesifisti siinä omassa laatikossa, joten pystyttiin valitsemaan myös työkalut niin, ettei tarvinnut miettiä sen laatikon ulkopuolista elämää. Mun mielestä ehkä nykymaailmassa niin kuin IT on enemmän ja enemmän sidoksissa siihen liiketoimintaan ja se näkyvyys sinne bisneksen puolelle on parempi niin kuin päivä päivältä ainakin niin kuin mun mielestä niin kuin ihan ylipäänsä. Varmasti on poikkeuksiakin tässä, mutta se myös tuo sitä aika paljon mun mielestä tavallaan, että niin kuin ideaalistihan liiketoiminta esittää tarpeita, ongelmia ratkaista, vaikka se IT esittää sitten siihen jonkun ratkaisun. Niin tavallaan tässä asetelmassa, mistä on keskusteltu tässä, niin mun mielestä se IT-vastuu kasvaa entisestään, koska IT pitää sitten valita ne ratkaisut niin, että ne myös just palvelee sitä niin kuin roadmappia eikä sitä juuri nyt käsillä olevaa ongelmaa. Että se tavallaan se lisääntynyt näkyvyys tuo myös lisää vastuuta. Ja se varmaan se odotusarvo niin kuin bisneksen puoleltakin kasvaa koko ajan sitten. Sehän on ihan tervettä. Tekoäly on tällä hetkellä melko kuuma peruna ja varmasti tehostaa meidän kaikkien työtä tavalla tai toisella. Mutta haaste tässä lienee nyt tässä keskustelussa on se, että jotta tekoäly pystyy tekemään relevantteja päätöksiä, se tarvitsee dataa. Eli munakana. Jos me halutaan meidän organisaation datan perusteella tehdä päätöksiä, auttaa asioita, ymmärtää esimerkiksi missä kaikki data on, niin me tarvitaan se data jo siinä kohtaa. Eli me ei pystytä tekoäly ehkä hyvä niin kuin tyhjältä pöydältä ohjaamaan meidän organisaatioita. Tekoäly on varmaan aika huono päättämään, että onko tämä nyt hyvää dataa vai eikö tämä ole hyvää dataa tai että onko tämä oikea ylipäänsä. Että ehkä niin kuin on niin kuin helpompi uskoa, että voi niin kuin varmaan tehdä niin kuin mekaanisen suorituksen tai tavallaan sen niin sanotun koodauksen siitä välistä, mutta se, että osaako se arvottaa, niin varmaan aika pitkä matka vielä, että osaisi niin kuin päättää, että onko tämä nyt hyvä vai huono data. Mutta esimerkiksi niin kuin itse integraatio, interfaceen hallinta, tämmöisen niin kuin operatiivisen puolen tekemiseen varmasti keventää. Eli integraatiot muuttuu varmaan ja muuttuu enemmän tämmöiseksi loogiseksi integraatioksi, mitä ihminen voi sitten niin kuin päättää ja ohjata, mutta se niin kuin raaka työ siellä tulee kevenemään. Se ei poista sitä, että datastrategia pitää olla, datan hygienisyys pitää olla kunnossa, kaiken pitää olla kunnossa, että päästään siihen pisteeseen. Ja siinäkin, kun lähdetään ajattelemaan, että luodaan custom-koodia vaikka integraatioihin, niin ennen kuin niihin päästään luomaan niitä, ei me varmaan ihan minne vaan haluta näitä integraatioita luoda. Me tarvitaan aika paljon ymmärrystä siitä, että mitkä ne reunaehdot on, millä integraatiot luodaan. Jotenkin integraatioihin tosiaan tekoäly liittyy niin kuin 2 trackia. Yksi on se, että tekoäly syö sitä dataa, mitä integraatio tuo. Ja siinä se ympäröivä asia, mitä kuvasit äsken, niin se on niin kuin se juju. Että se on hyvälaatuista ja me tiedetään se data ownership ja tämä kaikki on kondiksessa. Ja
me ollaan tosi kaukana siitä niin kuin yhteiskunnallisesti. Jos miettii koko markkinaa, niin me ollaan superkaukana siitä. Ja sitten toinen on se, että tekisikö se tekoäly ne integraatiot meille. Mä jotenkin näen, että jos me niin kuin aika useissa integraatioplatformissa ajatus on, että tehdään vähän tyhmempiä integraatioita, eikö vaan? Että ei laiteta niin kuin super monimutkaista liiketoimintalogiikkaa nyt kaikkiin integraatioihin, koska sit kun se feilailee tai muuta, niin niitä on innoittava lähteä siellä fiksailemaan. Yritetään sijoittaa ne johonkin muualle, jolloin jos se on semmoinen prinsiippi vielä tulevaisuudessakin, ja integraatioita voisi tehdä silloin, jos siinä ei ole paljon logiikkaa, kompleksista logiikkaa, niin ne on vähän helpompi tehdä. Ja nyt tämä on just se, mitä tekoäly voi tehdä. Vähän niin kuin junioritasoisempaa koodia tietyllä tavalla. Kyllähän tekoäly voi tuuttaa tosi hyvänkin näköistä koodia, mutta sitten se henkilö, joka lukee sitä koodia, ei välttämättä ymmärrä, että mikä tässä koodissa voisi olla vialla, ja sehän on taas laadun varmistuksellisesti aika niin kuin hankala juttu. Itse uskon kyllä kohtuu vahvasti, että tekoäly seuraavien vuosien aikana tulee tekemään paljon perusintegraatioita meille. Ja uskon myöskin, että me mennään siihen suuntaan, että kun siellä platformissa, siellä integraatioalustassa on ne työkalut, ne palikat, moduulit, jotka pystyy sitä tekemään, niin sitten niitä pystyy jollain tavalla kohtuu luonnollisella kielellä kuvaamaan, että tuolta me halutaan nämä tiedot, me halutaan ne tonne. Ja silloin se haaste itse asiassa ei olekaan se, mikä ehkä jos aikoinaan on ollut. Nykyäänkään se haaste ei ole se, että siinä integraation tekemisessä menisi kauan. Jos on simppeli integraatio A:sta B:hen, me tiedetään ne datat, niin se on nopea tehdä. Jolloin itse asiassa integraatioalustan ihan niin kuin isoimpia haasteita mun näkökulmasta on se, että sen monitoroinnin pitää olla semmoinen, että me tiedetään, kun se räjähti, me tiedetään, missä räjähti, ja me saadaan sen, niin kuin, että se on jopa self-healing, tai me saadaan se fiksattua niin kuin nyt 5 minuutin sisään. Se monitorointi on se juttu. Niin nyt jos sitten tekee satoja integraatioita tekoäly, niin se monitorointi on vielä enemmän se juttu, kun me ei itse asiassa tiedetä ihan välttämättä, että mitä kaikkea se tekee siellä. Mutta mä uskon, että tohon me päästään, mutta se, että saadaanko me se monitorointi niin älykkääksi, tavallaan siinä on varmaan muutama askel sitten niin otettavaksi. Tässä puhutaan automaatiosta. Automaation monitoroinnista seurannasta. Kyllä. Ja uskon, että tämä on kaikille positiivinen juttu. Se, että liiketoiminta voi sanella, että tämmöinen me tarvitaan, ja siellä data-asiantuntijat voi sanoa, että tämmöinen sitten tehdään, ja kuvaa sen tekolle, se tekee integraation. Ja sitten kenenkään asiantuntijan ei tarvitse käyttää elämässä siihen, että se kirjoittaa tylsiä integraatioita. Eli ei kompleksisia, ei haastavia integraatioita, eikö vaan? Eihän mä tästä mitään opi, mä oon tehnyt näitä 100. Niin tavallaan se on niin plussaa kaikille. Eli päädyttiin siihen, että loppuviimeen aika tommonen niin kuin mekaaninen toistettava työ, niin voidaan toteuttaa tekoäly. Ainakin ykkösvaiheessa. Mitä kakkosvaiheessa, niin en mä tiedä. Vähän lievää skeptisyyttä nyt niin kuin vielä niin kuin semmoisella niin kuin nähtävisellä. Olisiko aika mielenkiintoinen ajatus, että tekoäly voisi itse niin kuin saavuttaakseen jonkun ymmärryksen asiasta integroitua johonkin random pisteeseen ja tietää, onko se data oikein vai ei? Niin mihin se johtaisi? Se johtaisi varmaan ihan hyvään paikkaan. Roope, sano jotain. Onko se paikka, minne mennään oranssissa haalarissa Yhdysvaltain lennolle? Mä en ole ihan varma. Kohti Guantanamoa vai? Roope täytyy välillä mennä. Joo, kyllä me välillä. Mutta lähtökohtaisesti tähän keskusteluun AI-ohjattu integraatio, niin toi datakysymys on musta ihan relevantti. Ja mä en usko, että se on liian kaukana. Ei, koska tässä ensivaiheessa me törmätään nyt just dataan liittyviin ongelmiin, jotka pitää ratkaista. Ja kun niitä on ratkaistu, niin sen jälkeen me voidaan rohkeammin alkaa niin kuin kontekstista hakemaan dataa. Niinhän mä teen nyt jo Microsoftin Copilotilla, että mä saan niin kuin jotain muutakin kuin mitä mä olen. Mä en ole tästä kuullutkaan. Onko tää joku Microsoftin? Mutta se haaste on siinä se, että kun mä menen sinne mun omiin tiedostoihin, niin mun dataluokittelu vissiin on ihan kunnossa. Eli en mä voi luottaa siihen tuloksen, koska mä en ole itse huolehtinut sitä datasta. Aivan. Mutta jos mä oisin, niin antaisiko se nyt mulle parempaa tietoa? Voisiko se ohjata mulle, että puhu tästä sille asiakkaalle? Olemme tiellä. Me olemme tiellä. Niin, integraatiokumppani valinta, niin se on tietysti aika moniulotteinen kysymys. Että sä voit niin kun lähteä valitsemaan sitä yritystä, jonka kanssa haluat tehdä duunia, tai sitten sä voit eka miettiä sitä teknologiaa, tai sitten sä voit miettiä sitä niin kuin resurssien ja kustannusten kautta. Ja siinä on niin kuin mun mielestä hirveästi erinäköisiä näkökulmia. Useasti semmoisia aspekteja, että sulla todennäköisesti on jotain teknologioita käytössä, no sitten sun on niin kuin helpompi katsoa silleen, että okei, että tässä on niin kuin näitä osaajia.
jotka nyt on niin kuin tunnetusti hyviä. En mä itse ainakaan integraatiokumppanin aikana valitessani ole kokenut sitä vaikeaksi, että niin kuin, sun on aika helppo löytää niin kuin ne niin kuin alustavasti hyvät firmat, saada niitä jotkut järkevät ehdotukset ja sitten sä voit käydä semmoisen dialogin mun mielestä, mikä on aika tärkeä kuitenkin loppuviimein, että se kumppani edustaa semmoista kulttuuria ja toimintamalleja, se on semmoista henkilöitä, että sä haluat tehdä niiden kanssa duunia. Niin ei se sitten loppuviimein ole mitenkään vaikea valinta. Onko toi niin kuin yleinen, jos sä mietit, jos ei puhuta integraatiossa, puhutaan niin kuin kumppanin valinnasta, onko toi semmoinen, miten sä niin kuin lähestyt kumppanin valintaa? Lähdekö sä niin kuin ihmisten kautta? No en mä välttämättä lähde ihmisten kautta, mutta ne ihmiset on ihan yhtä tärkeä elementti kuin se teknologia ja kustannus ja aikataulu esimerkiksi jossain hankkeessa. Et kyllä se, niin kuin se tiimi, minkä sä sieltä saat ja se yritys, että minkälaista niin kuin toimintamallia ja kulttuuria edustaa, niin kyllä se on mulle ihan yhtä tärkeä asia vähintään. Että hommia tehdään yhdessä, pitää tulla yhdessä toimeen. Sun pitää saada niin kuin ne eri tiimit niin kuin sopii niin kuin asioista keskenään, niiden pitää pystyä toimittamaan asioita keskenään. Niin kyllä sillä mun mielestä sillä on iso merkitys, ainakin kun mä valitsen noita partnereita niin kuin eri juttuihin. Miten Roope, Microsoftihan tunnetaan siitä, että te aika paljon teette liiketoimintaa silleen, että teillä on iso kumppaniekosysteemi kaikissa maissa ja sitten yritätte tehdä silleen, tai Microsoft yrittää tehdä silleen, että se ei hirveästi talloisi kumppaneiden jalkojen päällä ja välillä totta kai tulee pientä niin kuin konflikteja, kun on näinkin monimuotoinen kenttä ja muuta. Miten sä niin kuin näet ton tavallaan, jos sä mietit sun asiakkaita ja yrityksiä, että miten toi kumppanivalinta, että nyt mä haluan tämän vielä pohjoisessa silleen, että tällä hetkellä Suomen bruttokansantuotehan tänä vuonna vissiin supistuu. Ja nyt ennuste on, että ensi vuonna se vähän kasvaisi. Nyt kun me keskustellaan 2024 ja tälleen, niin aika paljon on tällaista tietoisuutta kuluista ja mikä se on se business use case, mitä tässä niin kuin haetaan, mikä se hanke on ja mitkä silloin ne plussa ja tälleen. Miten sä niin kuin Roope tavallaan, että tuossa tuli Anssi kattoo niitä ihmisiä aika paljon ja selkeästi käyttää aikaa sen, että keskustelee niiden kanssa, tutustuu niihin. Mutta eihän kaikki firmat edes välttämättä tutustu siihen tiimiin ennen kuin hän valitsee kumppani. Ei välttämättä. Eikä välttämättä osaamisenkaan. Valintakriteerit on hyvin moninaisia. Microsoft yrittää olla, me ollaan kumppanivetoinen organisaatio. Et mitä ikinä meidän teknologialla tehdään, siinä tyypillistä on kumppani auttamassa meitä ja loppuasiakasta saavuttaa sen, mitä tavoitellaan. Ja meillä on aika tiukka prosessi kumppaniyksikössä. Eli meidän kanssa kumppanoidutaan tiettyjen kriteerien kautta. Me mitataan osaamista, me mitataan tekemistä ja ehkä se ihmisten kanssa toimiminen ja tämmöiset sosiaaliset kyvyt tulee sitten ehkä sen loppuasiakkaan ja kumppanin välillä. Sehän on se kemia, minkä pitää toimia. Me ollaan enemmän sitten validoimassa, että kyseinen kumppani on meidän näkökulmasta kompetentti tekemään niitä asioita, mitä he väittää. Eli meillä on erikoistumisia, joilla sitten huolehditaan, että kumppani on sertifioitunut vaikka tiettyihin teknologioihin ja pyritään ohjaamaan tietenkin kumppania oikeaan suuntaan, että nähdään myös meidän näkemys tulevaisuudesta, ettei vaan työstetä tiettyjä asioita, just mistä on puhuttu, sen laatikon sisällä, vaan nähdään vähän laajemmin, ymmärretään mihin maailma on menossa ja pyritään tämän kouluttamisen kautta sitten huolehtia siitä, että osataan myös niin kuin ajatella laajemmin. Haasteita on tietenkin se, että asiakasympäristöt on moninaisia. Me huolehditaan siitä, että meidän teknologia on hallussa, mutta totta kai sitten teillä on tekemistä siinä, että mietitte, että mitä meillä jo on ja mitä me ollaan tekemässä. Ja siinähän me sitten referenssien kautta ehkä pyritään tuomaan sitä, että mitä kumppanin kanssa on tuotettu, minkä tyyppisiä projekteja on onnistuneesti vedetty läpi. Ja tyypillisesti loppuasiakkaat kysyy meiltä, että voitteko te suositella tähän tehtävään jonkun kumppanin. Ja me voidaan sitten joku shortlist antaa, että näiden kumppaneiden kanssa meillä on hyviä kokemuksia. Sitten vaikka 5 kumppania siitä, ja sitten voidaan käydä yhdessä läpi niitä referenssejä, että mitä ollaan ratkottu, ja sitten totta kai se valinta on loppuasiakkaan oma valinta. Tuohan tuo asiakkaan näkökulmasta tosi arvokasta. Se on niin kuin tosi arvokas tietoa sinänsä, koska se, niin kuin, se vähentää. Nämä 5 on tehnyt jotain. Niin, tai tiedät, että Microsoft, että sä saat, jos sulla on niin kuin, että haluat vaikka tehdä niin kuin Fabricille jotain, niin sieltä saa listan, niin shortlistin, että okei, tässä on nämä firmat, jotka on tehnyt, niillä on tämän tyyppisiä referenssejä. Sitten sä voit siitä ruveta katsoa sitä hyvää matchia itsellesi. Kyllä. Että mikä on se niin kuin oikein kokoinen kumppani myöskin mun mielestä, mikä on aika tärkeää, että useasti niin kuin, ainakin niin kuin mun näkökulmasta, että meillä on niin kuin, että meillä on myös asiakkaana joku painoarvo sitten. Totta.
jotenkin aina multa nyt tietenkin, mut välillä tulee semmoisia, että jotenkin on mukana jossain kilpailutuksessa tai kysytään jotain mielipidettä, niin nuo kaupalliset raamit on totta kai yksi, ne on niin helppo mitata. Että niin kuin Excel, missä on niin kuin tuntihinnat ja työmääräarviot ja näin, mutta sitten tuntihinnat on helppo verrata, mutta heti työmääräarvio on niin kuin vaikeampi verrata, kun ne niin kuin ajatukset, miten tämä ratkotaan, on erilainen eri tiimeillä. Enkä mä puhu nyt kumppaneista. Mä sanon, että jos mä otan yhdeltä kumppanilta 2 tiimiä, niin niillä voi olla erilainen ajatus siitä, miten he lähtisivät tiimiä ratkoa sitä, eikö vaan? Niin kuin, että se on niin kuin henkilö sinänsä. Mulla on aina niin kuin yksi semmoinen, mitä mä sanon, että mikä mulle on semmoinen isoin laadun tae. Ja se on se, että tavatkaa siitä tiimistä ne avainhenkilöt. Että niin kuin jutelkaa niiden kanssa. Ja nyt, jos mä katson vaikka julkisia kilpailutuksia, niin musta se on niin kuin, en mä tiedä, onko se lisääntynyt, eihän mulla ole mitään dataa. Mutta musta tuntuu, että jonkun verran sentään harrastetaan sitä, että otetaan se aika, että jos on niin kuin merkityksellinen juttu, niin sitten tavataan ne ihmiset. Okei, tässä olisi nämä ihmiset, jotka näitä rakentaa. Tämä on ihan ihmisiä, että ne tekee virheitä, niillä on selkeästi niin kuin valo päällä. Ne on niin kuin ennenkin tehnyt tämän tyyppisiä juttuja. Tulisin toimeen noiden kanssa, mitä Anssi sanoikin. Itse toivoisin, että maailma menisi tohon suuntaan. Mutta ymmärrän tietysti, että jos on kova budjettipaine, niin sitten ehkä se ei aina voi mennä siihen suuntaan, että lähdetään tolleen niin kuin ihmistapaamisten kautta. Siihenkin menee aikaa. Tuo budjettipaine on mun mielestä jännä käsite sinänsä, kun se on semmoinen niin kuin imaginäärinen sen hetken arvaus, että paljonkohan tähän tulee sitä kyhnyä menemään. Sitten Sanoitko sä, että se ei aina ole se kyhny? Kyllä mä vähän väitän. Okei, että se voi niinku muuttua ajan kuluessa. Joo, usein tosi harvoin se itse asiassa on se lopullinen suunta. Toinen kirjan aihe jo tämän keskustelun aikana ja täytyy. Mutta se, että mun mielestä sillä tiimin valinnalla on hirvittävän iso vaikutus siihen, että mihin niin kuin kustannukseen sä loppuviimeen pääset. Tai pääseekö sä siinä niin kuin sun ajatellussa aikataulussa maaliin? Et se mitä miksi mä kiinnitän niin paljon huomioon siihen, että mä rakennan niitä tiimejä tai tiimiä niin kuin joskus useammastakin niin kuin toimittajasta, ja on se, että silloin kun se tiimi niin kuin oikeasti toimii keskenään, siinä on hyvä dynamiikka, niin ne tekee ihan uskomattomia asioita, sit jos tarvii. Ja sit sä oot aikataulussa. Ja aika useasti aika keskimäärin kustannuksissa, koska niitä ihmisiä kiinnostaa, ne on motivoituneita, niin ne oppii ja ne ymmärtää asioita nopeammin. Sä oot paljon nopeammin ja paljon tarkemmin ja varmemmin maalissa, siis sun halutusaikataulussa ja kustannuksessa. Vitsi, mä oon ihan samaa mieltä. Mä oon 100% samaa mieltä. Oot sä Roope samaa mieltä? Pinkkani on dynaaminen. Hyvä. Sulla oli joku vasara? Tässä kohtaa pitää katsoa sitä kameraa. Jos työkalusi on vasara, on kaikki ongelmasi naulan näköisiä. Aika hyvä.